Anna istui hiljaa avonaisen ikkunan ääressä, tuulen huojuessa lempeästi verhoissa. Auringon säteet valaisivat huoneen, mutta hänen mielessään vallitsi synkkyys ja ahdistus. Hän oli keski-ikäinen nainen, joka oli vuosien saatossa kokenut monia elämän myrskyjä. Ahdistus ja epävarmuus olivat tulleet hänen elämäänsä vieraiksi, ja he olivat jääneet liian pitkäksi aikaa. Hän mietti, mitä rauha todella tarkoitti, ja miten hän voisi löytää sen keskellä elämän kaaosta. Hänen sydämensä oli täynnä kysymyksiä. Miten voin hallita ajatuksiani ja löytää rauhan, joka kestää? Hän tunsi, että jokainen ajatus, jokainen huoli ja epäilys vei häntä kauemmas siitä rauhasta, jota hän niin diipisesti kaipasi. Anna muisteli hetkiä, jolloin hän oli kokenut Jumalan läsnäolon, hiljaisia hetkiä rukouksessa, kun kaikki muu oli vaiennut ympärillä. Hän tiesi, että Jumala puhui hänelle, mutta kuinka hän voisi avata sydämensä ja mielensä kuulemaan tuota rauhoittavaa ääntä? Kysymykset vaivasivat häntä, ja hän halusi löytää vastauksia. Huomaan ajattelemansa, miten vahvasti ajatukset vaikuttavat ihmisen elämään. Raamatun sanassa, erityisesti Filippiläiskirjeen 4. luvussa, Paavali opettaa: ajatelkaa, mitä on totta, kunniallista, oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja hyvää. Tämä ajatus alkoi kasvaa hänen mielessään kuin siemen, joka kaipasi elinvoimaista maaperää. Hän tuntee, että tämä on suunta, jota hänen tulisi seurata. Anna avasi Raamatun etsiessään rauhaa ja viisautta. Hän luki ja hiljensi mielensä kuuntelemaan Jumalan sanaa. Inspiroitu kirjailija Ellen G. White oli kirjoittanut paljon ajatusten voimasta ja niiden vaikutuksesta hengelliseen kasvuun. Hän oli rohkaissut uskovia olemaan tietoisia omista mielentiloistaan ja ajatuksistaan, sillä ne olisivat avain löytää syvää rauhaa. Anna ymmärsi hänen opetuksensa merkityksen. Se ei ollut vain teoreettista, vaan käytännönläheistä. Hän tunti, että ajattelun hallinta oli kuin siemen, hyvässä maassa kylvetty siemen voisi tuoda runsasta satoa. Hän päätti, että tänä päivänä ei olisi vain ajatusten yakkaamista, vaan hän olisi tietoisempi siitä, mitä hän valitsee ajatella. Gradually Anna alkoi hyödyntää päivittäistä rukousta, hiljaisuutta ja myönteisiä ajatuksia. Hän ymmärsi, että jokainen ajatus on mahdollisuus kasvaa, muuttua ja löytää rauha. Anna päätti, että hän ei antaisi periksi, eikä hän halunnut kuluttaa aikaa ja energiaa negatiivisiin ajatuksiin. Hän halusi koettaa ja löytää sen rauhan, jota hän niin hartaasti kaipasi. Tuossa rauhallisessa hetkessä hän päätti, että olisi aika astua askeleita kohti muutosta. Hän päätti, että ajatusmallien muuttaminen olisi hänen matkaansa, joka veisi hänet syvemmälle Jumalan rakkauteen ja rauhaan. Kysymys, jolla hän oli aloittanut, alkoi tuoda valoa hänen tielleen. Miten voin hallita ajatuksiani, löytää rauhan ja lähestyä Jumalaa? Tämä tietoisuus johti häntä eteenpäin, ja hän tunsi sydämensä sykinnän rauhoittuvan hetkeksi. Anna vaali toivoa ja jännitystä siitä, mitä tulevaisuus voisi pitää sisällään. Anna alkoi aktiivisesti etsiä tapoja soveltaa oppimansa päivittäisessä elämässään. Raamatun ja Ellen G. Whiten kirjoitusten viisaus tarjosi hänelle kaivattua ohjausta. Hän luki Filippiläiskirjeen 4:8 jakeen yhä uudelleen. Ajatelkaa, mitä on totta, kunniallista, oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja hyvää. Nämä sanat muuttuivat voimakkaiksi mantraiksi hänen mielessään, ja ne alkoivat jopa ohjata hänen päivittäisiä valintojaan. Anna alkoi kysyä itseltään, mitkä ajatukset todella olivat totta ja kunniallisia. Mikä toi hänen sydämeensä rauhaa, ja kuinka hän voisi keskittyä niihin asioihin, jotka nostavat häntä ylös vaikeina aikoina. Anna ymmärsi, että mielen hallinta ei ollut vain satunnainen päätös, vaan jatkuva prosessi, jota oli praktikoitava. Hän päätti harjoittaa tietoisesti ajatusprosessiaan. Hän halusi kiinnittää huomionsa erityisesti niihin hetkiin, jolloin negatiiviset tai luovat mielenkuvat tulivat esiin. Hänen oli kirjoitettava ylös asioita, joita hän aikoi ajatella, sellaisia, jotka ruokkisivat hänen sisäistä maailmaa ja vahvistaisivat hänen uskoaan. Näin syntyi hänen oma ajatuslistansa, joka olisi muistuttajana silloin, kun epäilykset
tai vanhat haitalliset ajatusmallit alkaisivat hiipiä hänen mieleensä. Ensimmäisinä päivinä Anna huomasi, että matka positiivisiin ajatusmalleihin ei ollut helppo. Hän kamppaili, kun miehensä oli usein kiireinen työssään, eikä osannut tarjota hänelle toivomaansa tukea. Saattoiko hän silti löytää rauhan, vaikka ympärillä olevat ihmiset eivät täysin ymmärtäneet hänen sisäisiä kamppailujaan? Tämä kysymys askarrutti häntä jatkuvasti. Anna oli kuitenkin päättänyt, että respondaus löytyisi rukouksen kautta. Hän rukoili jokaisena aamuna ennen päivän koitoksia, pyytäen Jumalalta voimaa ja selvyyttä. Pian hän huomasi, että rukoukset rauhoittivat hänen mieltään ja antoivat siitä voimaa. Erityiset hetket rukouksessa alkoivat muuttua hänen hengellisiin käytäntöihinsä. Hiljaisuus rukouksen aikana avasi hänen sydämensä ja auttoi häntä keskittymään Jumalan lupauksiin. Anna sanoi itselleen, että Jumala oli aina hänen tukenaan, ja tämä vahvisti hänen uskoaan. Kun hän alkoi suosia rauhoittavia sekä myönteisiä ajatuksia, hän huomasi, että ahdistus heltiä ja sen tilalle alkoi tulla rauha. Hänen sydämensä kohoaminen oli kuin kevätkukkasen herääminen talven jälkeen. Anna otti myös aikaa hiljaisen miettimisen hetkiin, jolloin hän vain istui ja kuunteli omaa mielentilaansa. Tämä hiljaisuus mahdollisti hänen ymmärtävän sisäisiä taistelujaan ja tunnistavan voimia, joita hän ei ollut aikaisemmin osannut havaita. Eräänä erityisenä päivänä Anna päätti lähteä luontoon, kun aurinko paistoi kauniisti ja linnut lauloivat iloisesti. Hän käveli polkua pitkin ja mietti jatkuvasti Jumalan luomistyötä. Puiden vihreys, kukkien loisto ja auringon paiste sykähdyttivät hänen sydäntään. Hän pysähtyi hetkeksi, otti syvään henkeä ja mietti, kuinka Jumalan luoma maailma oli täynnä rauhaa ja kauneutta, juuri sitä rauhaa, jota hän niin kaipasi. Hän päätti rukoilla, Herra, auta minua keskittymään elämän kauneuteen ja hyviin asioihin. Anna minun nähdä ja tuntea rauha, joka tulee sinulta. Aika kului ja Annan matka ajatusmaailman hallitsemisessa jatkui. Hänestä tuli yhä tietoisempi siitä, mitä hän päästi mieleensä. Hän oppi korvaamaan negatiiviset ajatukset myönteisillä ja rohkaisevilla sanoilla, kuten olen riittävä, olen rakastettu ja onnistuminen on mahdollista. Tämä ajatusprosessi auttoi häntä hyväksymään todellisuuden ja tinkimään siitä, mikä oli haitallista. Hänen sydämensä rauhoittui ja koko päivittäinen elämän rytmi alkoi muuttua. Anna tunsi ylpeyttä itsestään. Hän oli tiennyt, ettei ikinä haluaisi jäädä negatiivisten ajatusten vangiksi. Annan päätös kääntyä positiivisiin ajatusmalleihin oli voimakkaasti vahvistuva. Hän alkoi jakaa tätä oppimaansa myös ystävilleen, ja hän liittyi pieneen rukousryhmään, jossa he jakoivat kokemuksiaan ja tukivat toisiaan. Yhteisön voima, johon hän liittyi, toi hänelle rauhaa ja lohtua. Anna huomasi, että kun he rukoilivat yhdessä, heidän sydämensä täyttyivät ilolla ja rauhalla. Hengellinen yhteisö osoittautui tärkeäksi tuki- ja kannustinjaksoksi, ja Anna oppi, että yhdessä he olivat vahvempia. Nämä kokemukset olivat tuoreita hyviä siemeniä, jotka kasvoivat hänen sydämessään, ja joka hetki, jonka hän sai jakaa muiden kanssa, vahvisti hänen uskoaan entisestään. Vähitellen Annan matka ajatusten hallinnassa alkoi tuottaa hedelmää. Hän alkoi elää enemmän nykyhetkessä, keskittyen siihen, mitä hänellä oli sen sijaan, että huolestuisi siitä, mitä ainoastaan puuttui. Kiitollisuus täytti hänen sydämensä joka päivä. Anna huomasi, että Jumalan antama rauha ja ilo kasvoivat hänessä ylivoimaisiksi. Tämä oli vain matkan alkua, mutta hän tunsi itsensä vahvemmaksi kuin koskaan ennen, ja hänen henkensä alkoi kukoistaa. Annan mielenmuutos oli nyt selkeämpi kuin koskaan. Hän huomasi, että elämän haasteet, joita hän oli aikaisemmin pelännyt, alkoivat tuntua kestävämmiltä ja helpommin kohdattavilta. Hän ei enää antanut ahdistuksen hallita itseään, vaan kehitti uusia tapoja reagoida vaikeisiin tilanteisiin. Hän oli oppinut, että sydämen rauha ei tullut pelkästään ulkoisista olosuhteista, vaan ennen kaikkea hänen omasta sisäisestä maailmastaan. Hän havaitsi, että mielen muokkaaminen vaati aikaa ja kärsivällisyyttä, mutta se oli mahdollista Jumalan avulla.
Joka aamu Anna aloitti päivänsä kokoamalla itsensä rukoukseen. Hän mietti, että jokainen uusi päivä on uusi mahdollisuus. Jumala oli hänen kanssaan joka askeleella, ja tämä ajatus antoi hänelle rohkeutta elää todeksi niitä hyviä asioita, joita hän oppi. Annan rukoushetkissä, jolloin hän hiljentyi kuuntelemaan Jumalan ääntä, oli tullut hänen sieluaan virkistävä kokemus. Hän pystyi jakamaan ajatuksiaan rukousryhmän kanssa, kun he käsittelivät samankaltaisia haasteita. Se toi ajatuksiin yhteyden, jonka avulla he tukivat toisiaan ja rohkaisivat toisinaan nousemaan ylös, kun elämän painot uhkasivat painaa alas. Yksi merkittävimmistä asioista, jonka Anna oppi rukousryhmän kautta, oli kuinka tärkeää oli jakaa omia kokemuksiaan. Kun hän avasi sydämensä muille, hän huomasi, että muutkin kävivät läpi samanlaisia kamppailuja. Tämä loi yhteyden, joka oli syvempi kuin pelkkä ystävyys. He olivat toistensa tukena ja heidän rukouksensa tukivat toisiaan. Anna sai nähdä ja tuntea toivoa ja uskoa, joka levisi koko ryhmän keskuudessa. Heidän kussakin elämässään tapahtuvat muutokset, niin pienet kuin suuret, olivat merkki siitä, että Jumalan työ oli käynnissä heidän sydämissään. Kun Anna katsoi taaksepäin siihen, mistä hän oli tullut ja mitä hän oli oppinut, hän ei voinut olla tuntematta syvää kiitollisuutta. Häntä oli ohjannut rakkaus ja armo, ja nämä voimat olivat auttaneet häntä löytämään rauhan, joka oli aiemmin tuntunut kaukaiselta. Hän oppi rohkeasti myös antamaan anteeksi itselleen kaikista epäonnistumisista, joita hän oli kokenut, ja tämä anteeksianto mahdollisti hänen kasvunsa. Hän ymmärsi, että hänen menneisyytensä ei määritellyt häntä, se oli vain osa hänen tarinaansa, joka oli muokannut häntä. Annan sydän täyttyi halusta jakaa tätä rauhaa ja uskoa myös muille. Hän alkoi aktiivisesti osallistua seurakuntatyöhön, järjestäen pienimuotoisia tapahtumia, joilla rohkaistiin yhdessäoloa ja yhteisön voimaa. Hän halusi edistää Jumalan rakkautta ja rauhaa, samalla kun auttoi muita löytämään omat voimavaransa. Anna tunsi viimein, että hän ei ole vain vastaanottaja, vaan myös antaja. Hän tiesi, että ihmiset olivat janonneet esimerkkiä ja opastusta, ja hänelle oli tärkeää olla se henkilö, joka voi nostaa toisiaan. Esimerkiksi erään tapahtuman aikana Anna järjesteli rukoustilaisuuden, johon kutsuttiin kaikki halukkaat. Hän halusi luoda tilan, jossa ihmiset voisivat kokea yhteyttä ja voimaa rukouksen kautta. Tämän tapahtuman aikana, kun osallistujat jakavat rukousaiheitaan, Anna tunsi sydämensä sykkii yhteiselle rukoukselle. Hän sai kuulla havaita, kuinka ihmiset avautuivat ja kertoivat omista haasteistaan, mutta samalla he myös kantoivat toistensa taakkoja. Tämä yhteisöllinen kokeminen nosti Annan omaa uskoaan ja antoi hänelle syvempää ymmärrystä siitä, miten tärkeää tarkoituksellisuus oli elämässä. Yhdessä he jakoivat muistoja ja rukousaiheita. Nuo hetket olivat täynnä kauneutta ja syvyyttä, ja ne auttoivat heitä rakentamaan suhteita, jotka kantoivat pidemmälle kuin pelkästään kaveruuden. Liittyminen toisiin ihmisiin heidän heikoimmillaan loi Annalle vahvuuden tunteen. Hän tunsi, että tämä oli osa hänen Jumalan antamaa kutsumustaan. Hän sai olla välikappale, jonka kautta voima pääsi virtaamaan ja elämään. Jokainen päivä oli nyt uusien mahdollisuuksien täyttämä, ja Anna tunsi, että hän todella löysi rauhan itsestään ja Jumalan avulla. Kaikki ne haasteet, joita hän oli kohdannut, olivat olleet opettavaisia hetkiä, jotka olivat vain kasvattaneet häntä vahvemmaksi. Lähestyessään tulevaisuutta Anna vaali syvää uskoa, joka sai hänet tuntemaan itsensä vahvemmaksi. Hänen sydämessään oli johto, joka ohjasi häntä kohti rauhaa ja iloa, ja hän tiesi, että tämä oli vain matkan alkua, jonka Jumala oli valmistanut hänelle. Anna tunsi sydämessään, että tämä matka oli vasta alussa, mutta se oli jo nyt täynnä syviä oivalluksia. Hän oli oppinut, että yhteisö ei ollut vain paikka, jossa ihmiset kokoontuivat, vaan se oli turvallinen tila, jossa jokainen saattoi näyttää todellisen itsensä. Hänen rukousryhmänsä ei ollut vain joukko ystäviä, vaan vertaistukiryhmä, joka jakoi elämän ilot ja surut yhdessä. Kun jokainen heistä avasi sydämensä, se luo syvää yhteyttä, joka ylitti kaikki sanat, jotka voitaisiin lausua.
Anna huomasi, että tämä oli sydämen työtä, jota Jumala kutsui heitä tekemään. Eräänä iltana, kun ryhmä kokoontui jälleen, Anna päätti vetää lyhyen pohjustuksen siitä, kuinka tärkeää on tukea toisiaan rukouksen ja uskon kautta. Hän halusi jakaa ajatuksiaan ja henkilökohtaisia kokemuksiaan, jotka voisivat rohkaista muita. Kun Anna alkoi puhua, ensiksi ehkä jopa ujosti, huomasikin pian, että hänen sanansa virtasivat sulavasti. Hän kertoi omista kamppailuistaan ja siitä, kuinka usko oli antanut hänelle voimaa kohdata niitä. Yhteisön tuki oli ollut erottamaton osa hänen matkaansa rauhan löytämisessä. Meidän ei tarvitse kohdata haasteita yksin, Anna sanoi, hänen äänensä täynnä intohimoa. Jokainen meistä voi olla välikappale Jumalan työssä. Rukous on voima, ja se satunnaisesti tuo meidät yhteen murtamalla esteitä, jotka erottavat meidät. Hänen puheensa resonoi kaikujen kautta muurien, jotka olivat aiemmin erottaneet heidät. Kun Anna jatkoi puhumista, hän alkoi nähdä muiden kasvoilta, kuinka heidän silmänsä alkoivat syttyä, toivo heräsi. He kaikki ymmärsivät, että yhteisöllä oli todellinen voima ja merkitys Jumalan suunnitelmassa. Jokainen inspiratiivinen tarina, joka jaettiin samalla kiitollisuudella Jumalan hyvyydestä. Ihmiset alkoivat jakaa kokemuksiaan rukouksen voimasta ja siitä, kuinka se oli muuttanut heidän elämiään. Kun tilaisuus lähestyi loppuaan, Anna päätti, että he voisivat kokeilla jotakin erilaista. Hän ehdotti, että jokainen kirjoittaisi muistiin yhden rukousaiheen, jonka he haluaisivat jakaa muiden kanssa. Jokaisen sydäntä painanut aihe olisi mukana rukouksessa, ja he voisivat olla solidaarisia toisilleen huolen hetkissä, kun he rukoilisivat toistensa puolesta. Tämä ehdotus sai kaikki innostumaan ja keskittymään. Kaikki alkoivat kirjoittaa ilomielin muistiin asioita, joita he olivat kantaneet sydämessään. Se ei ollut vain helppoa, vaan myös terapeuttista. Anna huomasi, että vaikka he olivat jakaneet raskaita aiheita, heidän sydämensä olivat kevyempiä. Hän tunsi, kuinka he kaikki olivat läsnä toistensa elämässä tavalla, joka oli todella ainutlaatuista. Kun rukoushetki alkoi, Anna viritti mielen rauhoittavan tunnelman. Koko ryhmä liittyi yhteen, kädet toistensa ympärillä ja sydämet avoimina. Jokaisen rukous haluttiin nostaa esille ja vastaanottaa. Ihmiset esittivät rukouksia toistensa aiheiden puolesta. Ryhmän voima näkyi, kun he rukoilivat yhteen. Anna kuuli muiden ääniä yhdistyvän hiljaisuuteen ja kaikki olivat rauhoittumaan toimintansa tukemiseksi. Hän tunsi Jumalan läsnäolon, kun tahtovat rukoukset kantoivat hänen sydäntään. Tämä rukoushetki ei vain yhdistänyt heitä, vaan se antoi heidän sydämilleen voiman kohdata elämän haasteita yhdessä. Tilaisuuden jälkeen Anna huomasi, että ihmiset olivat valoisampia ja onnellisempia. Kunnioittava hiljaisuus täytti huoneen ja jokainen tunsi, että he olivat saaneet jotakin erikoista yhteyden, joka ylitti pelkojen ja ahdistusten rajat. He olivat todistajina toistensa matkoille ja se oli vahvistanut heidän uskoaan entisestään. Anna oli ylpeä siitä, että hän sai olla osa tätä yhteyttä ja hän ymmärsi, että Jumala kullakin heistä tuo suuren suunnitelman, joka voi ulottua pitkälle. Annan matka ei ollut vain hänen itsensä, vaan se oli myös kymmenien muiden ihmisten tarina. Yhteisön voima oli kasvanut ja kehittynyt. Hän ajatteli kaikkia niitä tunteita ja kokemuksia, joita he olivat jakaneet, iloa, surua, haastetta ja voittoa. Kaikki tuo oli tehnyt heistä vahvempia yksilöinä, mutta ennen kaikkea se oli yhdistänyt heidät yhteiseen tarkoitukseen. He olivat kehittäneet rakkauden ja tuen verkoston, joka kantoisi jokaisen elämää. Vaikka Anna tiesi, että matka oli pitkä ja täynnä haasteita, hän oli valmis. Jumala oli avannut ovia, ja hän oli sitoutunut seuraamaan häntä. Rauha, jonka hän oli löytänyt yhteydessä ystäviinsä ja Jumalaansa, oli hänen elämänsä pohja, ja hän oli päättänyt, ettei antaisi minkään estää tätä valoa. Hän halusi myös jakaa tämän rauhan ja ilon muille, ylläpitää tuota sielun yhteyttä, joka mahdollistaisi Jumalan rakkauden virtaavan vapaasti. Jokainen ilta rukousryhmässä oli uusi mahdollisuus syventää suhteita ja löytää uusia tapoja palvella. Anna tiesi, että kun he jatkaisivat rukoilemista ja tukemista, he myös kasvattaisivat suhteensa syvemmälle. Hän oli varma siitä, että jokainen askel, jonka he ottivat yhdessä,
veisi heidät lähemmäksi niitä unelmia, joita Jumala oli asettanut heidän sydämiinsä. Yhdessä he voisivat tavoittaa enemmän kuin mitä olisivat voineet koskaan kuvitella. Anna suuteli ystäviään hyvästiksi illan päätteeksi. Hänellä oli sellainen tunne, että tämä oli vain alku suuremmalle matkalle, joka veisi hänet syvemmälle niihin kaikkiin kokemuksiin, joita Jumala oli hänen elämäänsä suunnitellut. Hänen sydämensä oli täynnä toivoa, ja hän päätti, että niin kauan kuin oli jatkuvaa uskoa ja sydämen halua, rauha olisi aina hänen puolellaan Jumalan avulla. Seuraavina päivinä Anna palasi tavalliseen arkeensa, mutta hän tunsi, että jokainen päivä oli täynnä mahdollisuuksia. Hän huomasi, että rukousryhmän yhteys oli vahvistanut häntä monella tavalla. Hänen ajatuksensa kääntyivät usein siihen, miten paljon he olivat jo saavuttaneet yhdessä. Tapahtuma oli saanut hänessä aikaan uudenlaisen halun auttaa muita. Hän tunsi, että Jumala oli kutsunut häntä johonkin suurempaan ja merkitykselliseen. Anna halusi laajentaa heidän toimintaansa, joten hän päätti ottaa yhteyttä aikaisemmin mainitsemaansa nuorisotyöhön. Hän sai yhteyden nuorisotyöntekijään, joka oli ollut mukana tukemassa nuoria yhteisössä. Tämä henkilö innostui Annan ideoista ja lupasi tulla mukaan. Yhdessä he alkoivat suunnitella nuorten kokoontumisia, joissa voitaisiin keskustella nuorten haasteista, unelmista ja uskon merkityksestä elämään. Rukousten ja keskustelujen myötä syntyi vahva näkemys siitä, miten nuoret voisivat kokea Jumalan rakkauden käytännön tasolla. He halusivat tarjota nuorille paitsi hengellistä tukea, myös käytännön työkaluja elämään. Anna ja nuorisotyöntekijä päättivät järjestää työpajoja, joissa nuoret voisivat oppia itseluottamusta ja elämänhallintaa. Nämä työpajat sisälsivät myös mahdollisuuden syventää yhteyttä Jumalaan rukouksen ja yhdessä opiskelun kautta. Anna päätti myös, että olisi tärkeää saada muiden rukousryhmän jäsenten mukaan tähän projektiin. Hän järjesti tapaamisen, jossa he kaikki keskustelisivat nuorten tarpeista ja siitä, miten he voisivat auttaa. Anna avasi keskustelun kertomalla innoituksestaan ja siitä, miten tärkeää on koskettaa nuoria, joilla on monet kysymykset ja huolet. Ryhmä kuunteli tarkkaavaisesti ja käsitteli aihetta innostuneesti. Monilla heistä oli omia kokemuksia nuoruudestaan, ja he halusivat jakaa ne nuorten kanssa. Kun he alkoivat miettiä, mitä työpajoissa voisi käsitellä, he huomasivat, että nuorten vaikeudet olivat moninaiset. Pelot tulevaisuudesta, paineet koulussa, vertailut ystäviin ja sosiaalisen median vaikutukset, nämä kaikki olivat asioita, joiden kanssa nuoret kamppailivat. Tämä avasi heidän sydämensä ja mielensä, ja he alkoivat keskustella käytännön keinoista, joilla he voisivat tukea nuoria. Keskustelun myötä ryhmä päätti, että heidän ensimmäinen nuorten tilaisuutensa kutsuisi nuoria yhteen keskelle iloa ja opettamista. He päättivät järjestää iloisen illan, johon sisältyisi musiikkia, pelejä ja hyvinvointipajoja nuorille. Anna tunsi, että tämä oli täydellinen tilaisuus antaa nuorille ennakkoluuloton ympäristö, jossa he voisivat ilmaista itseään ja tuntea, että heitä kuunnellaan. Tämä oli juuri se, mitä Anna oli toivonut. Ympäristö, jossa nuoret voisivat kasvaa ja oppia Jumalasta, mutta myös itsestään. Kun tapahtuma lähestyi, Anna ja hänen ystävänsä innostuivat entisestään. He tapasivat säännöllisesti keskustellakseen ohjelmasta ja järjestelyistä. Anna tunsi, että jokaisen panos oli tärkeä. He olivat tiimi, joka työskenteli yhdessä yhteisen päämäärän eteen. Hän huomasi, kuinka heidän toiveensa ja ideansa alkoivat toteutua käytännössä. Viimein tapahtumapäivä koitti ja Anna saapui valmistautuneena. Tila oli kauniisti koristeltu ja nuoret alkoivat saapua innokkaina paikalle. Anna tunsi, kuinka hänen sydämensä sykki iloa ja odotusta. Hän katsoi ympärillään olevaa elämää ja tunsi, että tämä oli hetki, jolloin he kaikki voisivat tehdä eron. Kun illoiminen tapahtuma alkoi, nuoret olivat energisiä. He osallistuivat peleihin, musiikkiesityksiin ja hauskoihin aktiviteetteihin. Anna huomasi, kuinka he jakoivat naurua, iloa ja ystävyyttä. Se on jotakin, josta jokainen heistä saattoi nauttia. Tämä oli juuri sitä, mitä Anna oli toivonut, olla läsnä nuorten elämässä, antaa heille tilaa kasvaa
ja löytää oma paikkansa Jumalan suunnitelmassa. Illan edetessä he saivat myös mahdollisuuden keskustella vakavammista aiheista. Anna järjesti keskusteluja, joissa nuoret voisivat jakaa omia kokemuksiaan ja haasteitaan. Se oli avartavaa ja rohkaisevaa kuunnella nuorten mietteitä. Anna tunsi, että tämä oli juuri se hetki, jonka he kaikki olivat odottaneet. Kun ilta päättyi rukoukseen, Anna katsoi nuoria, jotka olivat mukana. Hän rukoili niiden puolesta, jotka olivat kokeneet vaikeita aikoja, ja heitä, jotka etsivät Jumalan rauhaa ja rakkautta. Anna tunsi sydämensä olevan täynnä toivoa ja kiitollisuutta, sillä Jumala oli jo toiminut heidän elämänsä kautta. Se, mitä hän oli nähnyt ja kokenut, oli vain osittain se. Hän tiesi, että matka jatkuu, ja he voivat yhdessä jatkuvasti luoda merkitystä. Tapahtumasta puheen ollen, Anna otti hetkeksi aikaa miettiäkseen sitä, mitä oli tapahtunut. Hän huomasi, miten paljon voimaa yhteisö voi kasvaa, kun he pitivät yhtä ja tukivat toisiaan. Jumala oli tehnyt heidän sydämistään herkkiä ja avautuneita. Anna päätti, että tästä eteenpäin he voisivat jatkaa yhteistä matkaa ja luoda ikimuistoisia hetkiä, joissa mielenkiintoa ja palvelemisen riemua voitaisiin jakaa. Anna halusi, että jokainen nuori tietäisi, että he ovat rakastettuja ja tärkeitä Jumalan silmissä. Tämä ajatus ajoi häntä eteenpäin ja sai hänen sydämensä sykkimään vielä voimakkaammin. Hän tiesi, että tämä oli vasta alku uudelle seikkailulle, jossa he voisivat oppia yhdessä, kasvaa yhdessä ja palvella yhdessä. Ja niin Annan matka jatkui, valoa kohti, yhdessä ystäviensä ja Jumalan kanssa. Anna palasi kotiin tapahtuman jälkeen tunteet myllertäen. Illan tapahtumat pyörivät hänen mielessään. Hän mietti, kuinka nuorten avoimuus ja halu jakaa omia kokemuksiaan olivat luoneet ilmapiirin, jossa jokainen saattoi tuntea itsensä hyväksytyksi. Kerran vielä iltarukous herätti hänessä syviä tunteita. Hän otti hetken aikaa rukoukseen, kiittäen Jumalaa siitä, mitä hän oli mahdollistanut, ja pyytäen, että nuoret saisivat voimaa ja rohkeutta jatkaa matkaansa. Vähitellen Anna tunsi rauhan valtavan läsnäolon. Hän tajusi, että tämä matka ei ollut vain hänen itsensä varten, vaan myös niitä nuoria varten, jotka tarvitsivat rohkaisua. He olivat kaikki matkalla, ja jokainen askel oli tärkeä. Kun hän istui hiljaa, hän mietti, kuinka hyvin Jumala oli ohjannut hänen elämäänsä ja kuinka hän oli paljastanut hänen sydämessään piilevät lahjat palvelusta varten. Seuraavina viikkoina Anna ryhtyi aktiivisiin toimiin nuorten ryhmän perustamiseksi. Hän piti tapaamisia, joissa nuoret voisivat muotoilla omia ajatuksiaan ryhmän toiminnasta ja siihen liittyvistä tarpeista. Anna totesi, että jokaisella nuorella oli omat vahvuutensa ja lahjansa ja oli tärkeää luoda ympäristö, jossa jokainen voisi kukoistaa. Käytännössä tämä tarkoitti sitä, että ryömiminen läpi teini-iän haasteiden ei tule koskaan tuntumaan yksinäiseltä, kun ympärillä on tukena toinen toisiaan rakastavia ihmisiä. Anna laati suosituksia ja pyysi eksaktia nuorisotyöntekijältä, joka oli aiemmin osallistunut heidän rukousryhmäänsä. Hän esitti tiivistettyjä ajatuksia siitä, miten nuoret voisivat osallistua yhteisön aktiviteetteihin ja kokea yhdessä tekemisen ilon. Se oli loistava tapa opettaa nuorille vastuuta ja yhteisöllisyyden merkitystä. Kun keskustelut nuorten kanssa jatkuivat, Anna huomasi, että jokainen heistä toi esiin omia unelmiaan ja tavoitteitaan. Voimaantumisen tunne leijaili ilmassa. He alkoivat visioida tulevaisuutta, jossa nuoret olisivat avainasemassa ja jokainen heistä saisi äänen. Anna rohkaisi heitä seuraamaan sydäntään ja toteuttamaan haaveitaan, sillä Jumala oli heidän kanssaan joka askeleella. Eräänä iltana keskustellessaan nuorten kanssa Anna kysyi, mikä on teidän unelmanne? Nuorten silmistä heijastui kysytyn kysymyksen voima. Yksi nuorista nimeltään Markus pysähtyi hetkeksi ja sanoi, haluan auttaa muita, mutta en tiedä miten. Anna hymyili myötätuntoisesti ja kehotti häntä ajattelemaan pieniä asioita, joita hän voisi tehdä aloittaakseen. Voit aloittaa vaikka olemalla ystävällinen. Sinä et koskaan tiedä, kuinka suuri vaikutus sillä voi olla toisten elämään. Tämä keskustelu sai nuoret poistumaan tapaamisesta täynnä ideoita ja innostusta. Anna tunsi itsensä tärkeäksi tässä roolissa,
Hän ei ollut vain johtaja, vaan he olivat kaikki yhtä suurta tiimiä, joka oli yhdessä tekemässä maailmasta paremman. Tuo hetki oli kaikkea sitä, mitä hän oli toivonut, ja enemmän se oli voimaanottava kokemus, joka yhdisti heidät syvemmällä tavalla. Tapaaminen päättyi rukoukseen, ja Anna rukoili, että nuoret saisivat voimaa ja rohkeutta toteuttaa unelmiaan, ja että he oppisivat tuntemaan Jumalan rakkauden syvemmin. Hän näki nuorten silmissä tuon ikuisen hohteen ja tiesi, että he olivat matkalla yhdessä Jumalan johdatuksessa. Ajan myötä nuorten ryhmä alkoi kukoistaa. He järjestivät erilaisia tapahtumia, kuten ulkoiluja, kulttuuri-iltoja ja palveluprojekteja. Anna oli iloinen voidessaan nähdä nuorten kasvavan ja ottavan vastuuta. Jokainen uusi projekti toi heitä lähemmäksi toisiaan ja antoi mahdollisuuden jakaa uskoaan ja kokemuksiaan. Yhteisö alkoi huomata muutoksen nuorissa. He antoivat iloa ja valoa ympärillään. Erityisenä hetkenä Anna muisti, kuinka tärkeää yhteys oli. Hän ajatteli, että jokainen nuori oli kuin ainutlaatuinen palanen suuresta palapelistä. He tarvitsivat toisiaan, eikä kuka tahansa ollut vähemmän tärkeä. Siinä vaiheessa Annan sydämessä kipinöi intensiivinen halu järjestää viimeinen suuri tapahtuma, joka yhdistäisi nuoret ja heidän perheensä. Se voisi olla juhla, jossa jaettaisiin rakkautta, ystävyyttä ja yhteisöllisyyden voimaa. Anna alkoi valmistella suurta juhlahenkeä. Hän kutsui ystäviään ja niiden nuorten perheitä mukaan. Hän halusi, että siihen liittyisi musiikkia, ruoka-aikoja ja mahdollisuuksia jakaa toivon ja rakkauden sanomaa. Anna tunsi, että tämä juhla oli oiva mahdollisuus luoda erityinen tunnelma, jossa kaikki voisivat oppia toisiltaan ja vahvistaa siteitään. Rukoukset. Musiikki ja lahjat loivat uniikin tunnelman ja valot hehkuivat jännityksestä. Kun viimein koitti juhlapäivä, Anna saapui paikalle sydän pamppaillen. Hän tunsi, että tämä olisi unohtumaton ilta, ja hän jännitti, kuinka hyvin kaikki onnistuisi. Juhlapäivän koittaessa ulkona oli kaunis ilma, ja nuoret saapuivat innokkaina. Anna avasi tapahtuman rukoilemalla, ja hänen rukoillessaan hänen sydämensä oli täynnä iloa ja kiitollisuutta. Hän tunsi ne hetket, jolloin Jumala oli ollut läsnä ja ohjannut heitä. Illan kuluessa Anna tunsi yhtenäisyyden voiman, jolle ei voinut vertaista. Nuoret esittivät omina esityksiään. He jakoivat tarinoita ja kokemuksia, jotka koskettivat kaikkia. Juhla oli täynnä rakkautta ja yhteyttä, ja Anna viritti sydämessään rukouksia siitä, että jokainen läsnäolija voisi kokea Jumalan armollisuuden. Tämä ilta ei ollut vain juhlajuhla. Se oli yhdessä kokemisen hetki, jossa muistot, ystävyys ja rakkaus olisivat ohjaamassa. Illan päätti yhteinen rukous, ja Anna rukoili jokaisen puolesta. Hänen sydämensä oli täynnä kiitollisuutta siitä, että Jumala oli antanut heille tällaisen tilaisuuden. Tämä ilta vahvisti hänessä tunteen siitä, että tämä matka, jonka he olivat yhdessä kulkeneet, oli vasta alkua. Anna tiesi, että he olivat yhdessä Jumalan suunnitelmassa, ja tämä oli avannut uusia ovia. He olivat oppineet, että rakkaus, ystävyys ja yhteisö ovat voimakkaimmat aseet, joilla he voivat kohdata tulevaisuuden haasteet. Anna katsoi nuoria ympärillään ja tunsi, että heidän matkastaan oli kasvanut jotain kaunista ja erityistä. He olivat yhdessä jaettineet rakkautta, iloa ja voimaa. Jumalan johdatus oli edelleen heidän rinnallaan, ja Anna oli varma, että he tulisivat jatkamaan tätä matkaa yhdessä toisiaan tukien, Jumalan rakkauden valossa. Juhlan jälkeen Anna palasi kotiinsa tunteissaan täynnä rauhaa ja kiitollisuutta. Hän istui hetken hiljaa, antaen mielelleen mahdollisuuden käsitellä kaikkia niitä ikimuistoisia hetkiä, joita oli koettu. Hänen sydämensä sykki ilosta samalla, kun hän muisti jokaisen nuoren, joka oli ollut paikalla ja ollut osa tätä erityistä iltaa. Hän ajatteli, kuinka jokainen heistä oli tuonut mukanaan omat tarinansa ja kuinka he kaikki olivat yhdessä muodostaneet jotakin suurempaa. Anna oli vakuuttunut siitä, että Jumalan suunnitelma heidän elämälleen oli selkeä ja ylevä. Hänelle oli selvää, että tämä matka ei päätynyt juhlaan, mutta se merkitsi myös uuden vaiheen alkua. Hän muisti niitä nuoria,
jotka olivat avanneet sydämensä, jakaneet haasteensa ja toiveensa. Tässä hetkessä Anna halusi, että jokainen heistä nojaisi toisiinsa ja Jumalaan, joka oli heidän voimansa lähde. Kuluessa kuukausista Anna oli aktiivinen puhuja ympärillään oleville nuorille. Hän järjesti säännöllisiä tapaamisia, joissa nuorten oli mahdollista jakaa ideoitaan ja kehittää uusia projekteja yhdessä. Anna kehitti ohjelmia, jotka innostaisivat nuoria syventämään uskoaan sekä oppimaan käytännön taitoja, kuten ryhmätyöskentelyä ja johtajuutta. Tämä tuo heidät lähemmäksi toisiaan ja auttaisi heitä tekemään maailmasta paremman paikan. Yhtenä iltana Anne päätti, että he voisivat järjestää tilaisuuden, jossa nuoret voisivat myös palvella yhteisöään. Hän esitti ryhmälle ajatuksen kerätä varoja paikalliselle hyväntekeväisyysorganisaatiolle. Ajatus sai innostuneen vastaanoton, ja nuoret alkoivat miettiä keinoja, joilla voisivat auttaa ja vaikuttaa. He miettivät mahdollisuuksia järjestää tapahtumia, joilla voitiin kerätä varoja niin, että heidän kykynsä päästä auttamaan näkyisi myös käytännön teoissa. Nuorten innostus oli tarttuvaa. He alkoivat jakaa ideoitaan ja suunnitella erilaisia aktiviteetteja, joilla he keräisivät varoja. Tämä toimi loistavana tilaisuutena oppia myös siitä, mitä tarkoittaa omistaa sydän palvelemiselle ja auttaa muita. Anna huomasi, kuinka nuorten luottamus sankarillisiin tekoihin kasvoi, ja he oppivat, että jokainen pieni teko teki suuren eron. Yhteisön jäsenet alkoivat vähitellen nähdä, kuinka nuorten työ vaikutti ympäristöön. Nuoret vierailivat paikallisissa päiväkodeissa ja vanhainkodeissa, jossa he esittivät lauluja, jakoivat tarinoita ja viettivät aikaa ikäihmisten kanssa. Anna tunsi itsensä todella ylpeäksi nuoristaan, kun he ilmensivät rakkautta ja myötätuntoa käytännön tasolla. Tämä yhteys heidän ympärillään olevaan maailmaan avasi uusia haasteita ja mahdollisuuksia. Erityisesti yksi hetki jäi Anna mieleen. Nuoret olivat järjestäneet tapahtuman lähialueen köyhille perheille ja he keräsivät varoja ruoka-apua varten. Kaikki nuoret olivat mukana valmistelussa ja kun he jakoivat ruokapaketteja, heidän hymynsä oli tarttuvaa. Anna seisoi sivummalla ja katsoi, kun nuoret puhuivat rakkaudella ja myötätunnolla vastaanottajille. Tämä hetkellinen yhteys osoitti, kuinka voimaantumisen tunne levisi ympäriinsä ja Anna tunsi sen kaikessa voimassaan. Tapahtuman jälkeen nuoret kokoontuivat yhteen kertoakseen kokemuksistaan. Anna huomasi, että heidän sydämensä olivat täynnä kiitollisuutta. Keksintöjen ja aitojen keskustelujen myötä he oppivat, kuinka tärkeää on olla läsnä toisille, ja se sytytti heidän sydämissään uutta paloa. He ymmärsivät, että jokainen ihminen, jonka he kohtasivat, oli tärkeä, ja että he voivat olla valon säteitä pimeydessä. Anna rukoili nuorten puolesta, kiittäen Jumalaa siitä, että he saivat olla osa tätä matkaa. Hän tiesi, että tämä oli vain yksi luku heidän tarinassaan, mutta se oli luku, joka kestäisi ikuisesti heidän sydämissään. Yhteydessä olo ja toisten tukeminen olivat avannut uusia mahdollisuuksia kasvaa yhdessä. Jumalan rakkaus oli todellakin läsnä kaikkien näiden kokemusten keskellä. Kuluessa viikkoja Anna ja nuoret alkoivat suunnitella seuraavaa suurta tapahtumaa, ja hänen sydämensä sykähti jännityksestä. He aikoivat järjestää kokoontumisen, jossa he voisivat jakaa sukupolvien välisiä tarinoita ja kokemuksia. Tämä olisi tilaisuus oppia menneiltä sukupolvilta ja ymmärtää, kuinka he kaikki ovat osa samaa suurta tarinaa. Anna tunsi, että nämä hetket antaisivat nuorille syvemmän näkemyksen elämästä ja Jumalan tahdosta. Jokainen uusi projekti ja tapahtuma, johon he osallistuivat, syvensi Annan ja nuorten välistä yhteyttä. Anna tajusi, että nämä nuoret eivät olleet vain hänen ystäviään, vaan he olivat kuin perhettä. He tukivat ja innostivat toisiaan, loivat yhdessä unohtumattomia muistoja ja oppivat, että rakkaus yhdistää ihmisiä tavalla, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Ja näin heidän matkansa jatkui, valoa kohti ja toivossa, joka hehkui heistä.